Hyvää päivää ihmiset. Me olemme täällä keittiössäni kuvaamassa eräänlaista haastevideota. Mutta ennen kuin aloitetaan, niin pieni ilmoitusluontoinen asia, että meidän uusi sinkku Hokiboy Starter Kit on nyt tullut tonne meidän sketsikanavalle. Kyllä. Käykää tsekkaa ihmeessä. Ja Mukkaro jos ootte kanava. tsekannut jo, niin käykää katsoa vielä uudelleen. Uudelleen varmuuden vuoksi. Niin. Ja haasteenahan on tämmönen karamellihaaste. Bean Buzzled. Kyllä. Selitän nopeasti nämä jutut tässä. Eli tässä on niin kuin makuja. On aina yksi väri, jos on kaksi makua. Eli ei voi niinku tietää, onko se paha vai hyvä makuinen. Niin. Esimerkiksi mätääntynyt muna tai No sitten esimerkiksi siellä on kaksi vihreät karkkia, jotka näyttää ihan samoilta, mutta yksi niistä on välähtänyt. Yksi on limeä ja sitten toinen on joku... se oli se leikattu ruoho. Niin, leikattu Mun ruoho. mielestä leikattu ruoho, se on paras haju tai niinku mikä kesässä on. Mutta en tiedä mausta. Ihan fine. En oo niin, joo. Elikkä meillä on täällä iPad, jossa on semmonen kiva rulla, mikä sitten näyttää mikä väri otetaan. Se pyöräyttää siitä värin ja maun just like that. Kaadetaan ne. Pyöräytähän. Ja pyörätä, noniin. Noniin. Meille tuli päärynä tai oksennus tai sitten se on peach. Se on persi. Niin persi. Kyllä. Saanko me päärynä? En mä tiedä. No joo, no mä tarkoitin persi. Okei, tosta. Tommonen. Mä otan ton. Tää on... Mitä? Ai se on punaisia pilkkuja. No minä otan sitten tuon. Tää on tämmönen niinku enemmän tämmönen kirkas. Tää on tämmönen. No ei täällä oo mitään. Mennään sitten näillä. Ihan sun katsotaan. Jos mulla rupee maistuu buttered popcorn tai rotten egg, niin sit mä puhun. Joo, et tää pitäis olla toivottavasti nyt on persikka. Joo, ei. No ei oo persikka. Tää on popcorn. Tää on oksennus. Tää maistuu grillimausta. Tää oli ihan väärä karkki. Mulla tuli vihu. buttered popcorn. Oikeesti maistuu. Tää meni nilasin nopeasti. Joo, tämmönen grillimauste. Maistuu semmonen buttered, semmonen voissa maustettu popcorn. Ihan jees. Väärät karkit vaan. Ja sama uusi. Joo. No niin. Karamellkorn tai joku juusto. Joo, Vaan. mennään. Hyi vittu! Ei saatana! Ehkä mä haen jonkun juhun, mihin mä voin... Ja tää alas! Ei me ara! Eikö? Ei saatana! Ei antaa! Fuck! Meidän molemmille tuli se. Pyörät omnia. Se maistuu vähän sukilta. Mä en ole syönyt sukkia, mutta mut tuli semmonen sukka mieleen. Toothpaste of... Eli se tuli sininen, mutta meillä on vain yksi sininen, mitä me tehdään. Tää on nyt joko hammastahan tai mustikka. No, mitähän me tehdään? Onko sulla sakset? Leikataan tästä, toivotaan parasta molemmille. Mikä sillä vaan? Puristat ja revit. Joo, siinä. Mie haistan te jo. Niin mäkin. Mut ei tää ole niin paha, kun tää on täällä. Mikä se juoma oli? Mistä sä et tykännyt, mie tykkäsin? Root beer. Niin, root beer. Tää maistuu ihan sitä. Joo, pyörätä sitten. Joo. Salmiakki vai onko se nyt lakuu? Tuo on lakritsi. Licorice on lakritsi. Tai haisunäädän. No niin, kippistä alkuun. Juu. Lakritsi. Oisko uusille? En tiedä. Sä voit ihan vaan ottaa näin kyllä. Okei. Mä oon tämmönen nössykkä. Hyy! Haisee vaikka otin kissan passi. Ihan semmoinen, että musta ei ole niin paljon, mutta vielä vielä. Joo. Ihan semmoinen, että on vielä yksi. Joo. Vieläkin. Vielä yksi oli. Ota se vielä syötä. Vielä yksi, noniin.
Kun näitä on niin paljon, niin turha niitä raskinko heittää. Mä maistun muutenkin paska suussa, niin en tiedä, onko tää nyt hyvän makuinen vai paha. Ei, tämä ei! Ei taas tää. Onks te meillä sitä? Ei, on. Ei. Jippis tää kuule vaan. Se cheese oli ihan fine. Mä menisin oksentaa 4. Jippis! Oh, mies! Tää saattaa vaikuttaa vähän siltä, että miksi no ei syö noita. Ei tää mikään paasti oo, kun ne ei syö. Se on niinku... Ruoho voi maistua ihan hyvää. Limeä tai ruoho? Onks se tää? Ei ku... Se on missä ei oo pilkkuja. Joo. No ruohon tuoksu on jees, mutta... No ihan ne vain täällä. Limeä. Voisiko uusi se? Joo. Ei tää on niin paha. Joo, tää on se. Mutta... Ei tää Ei tää. Mulla maistuu se haju, kun sä meet kukkakauppaan. Niin muuten maistuu. Ole! Mut sit tuo juusto, mitä mä nyt tässä ikinä neverkin. Joo, hauskaa tämmönen peli. No niin. Räkää tai mehukas pärnä. Booger or juicy pear. Tää on räkä, mutta tää maistuu sille, kun leppäkerttu on pissinyt sun kädellä. Tää maistuu siis joltakin niinku, et se on siis... Että tää maistuu enemmänkin semmonen, jos sä olisit syönyt leppäkerttua. Ei siis syö leppäkerttua, mutta tää on niinku... Ei tää niin paha olla. Ei. No syöttiinkö ne kaikki vihreät? Ups. Popcorni tai mätääntynyt muna. No, otan siis popcorn. Mä en tiedä mikä kumpi tää on, mutta pakkaa! Ei noita pysty! Ei. Noita me ollaan syöty, noita me... Ota nyt vaan samanvärisiä niinku. Ota valkoiset. Eli kookos. Kookos tai vauvan vaipa. Onks se vibes? En mä tiedä. Jotain vauvan juttuja silti. Kookos on hyvä. Ja... Kookos. Ei oo kookos, kun vauvan vaipa. No, on vaipat ihan... Mutta tää on tämmönen vähän niinku joku puhtauden maku. Nää on niitä on vaippoja vaan nää on niitä millä pyyhtää ne. Ai niin niiden kosteuspyyhkeet. Niin, kosteuspyyhkeet. Vauvan kosteuspyyhkeet. Ihan vaiva. Mut ei se niin paha ollut. Haisevat sukat tai tutti frutti. Onks se tää? Joo. En mä puhu. Tää maistuu vähän hovejuustolta. Mut hovejuusto on hyvää, joten en tiedä. Hovejuusto ei oo hyvää. Ei oo Ei. Okei, meillä on enää toi yksi. No koiran ruokaa tai suklaavanus. No koiran ruoka on aina hyvää. Aina kun ei meillä ruokka, niin me käyn kauas. Ole suklaa. Kipis. Okei. Ei vaan lähde pois. Ei lähde pois. Mieluummin tää. Nyt mä tein. Siellä on meidän jätökset. Okei, tuun vielä tähän näin sanomaan, että kiitos kun katsoit videon. Toivottavasti nautit kun kärsimme täällä pahasta karamelleista. Käy katsomassa meidän uusi musavideo Hockey Boy Starter Kit vaikka tosta. Ja nähdään jossain taas. Ja muista seurata meitä myös sosiaalisessa mediassa. Ja Spotifyssa. Juu, muista seurata Timin omaa IG:tä, sitten Mukkaro IG:tä ja sitten myös Twitterissä meitä ja Facebookissa käy käymässä tykkää meidän sivusta. Siinä kuulitte.
mainosmies Mehiläinen kertoo mainostuksia. Ja nyt poikki ja heippa! Juuru. No oli se hyvä kava esiin. Niin, hyvä oli.